ilo olla oppiminen, ilo olla muistaminen. On paljon helpompaa kuin syyllisyyden kautta. Muistaminen ja vapautuminen, eikö niin? Sillä ilo on sinun täydellinen perintöosasi. Se on sinun. Näin sinä saat vastaanottaa. Ja kun sinä haluat ottaa avun vastaan, niin voisiko se olla muuta kuin laajentumatta sinussa? Eikö niin? Se todellinen vapaus. Aivan samalla tavalla, niin kuin siellä ajassa. Mieli katsoo, että on vihainen norsu, eikö niin? Ja näin se katsoo. Epävarma mieli, pelokas mieli, ottaakohan minut kärsäys. Ja näin vapautunut mieli katsoo, että onpa iloinen norsu. Istahdapa kärsälle, niin se vähän nostaa minua katselemaan avarampia maisemia. Eikö? Ja näin se on mielessä. Sovitus vapauttaa. Anteeksi anto vapauttaa. Se on aarrearkun avain. Niin voisiko kukaan ihmislapsi sanoa, ettei hänellä ole mahdollisuuksia ja keinoja. Sillä sovitus. Ja anteeksi antaa. Ovat kaikkien käytössä samaan aikaan. Eikö se ole vapaus? Suurinta vapaus. Näin minä pyydän. Sinua muistamaan, että anteeksianto on aina jokainen hetki mahdollista. Ihan jokainen hetki. Sillä se on sillä tavalla, niin kuin te siellä keskustelette, niin ikuisesti urreutuva luonnon farkku. Sillä itse Jumala sen antoi sinulle lahjaksi. Ja näin se on sinun vapautesi. Haluaisin sinulle kertoa tästä vapaudesta. Ja tämä on jokaiselle sinulle. Sillä jokainen mieli sitä kaipaa. Eikö niin? Ja näin. Sinulla on aina mahdollisuus jokainen antaa mielellesi vapaus, vailla arvioita, vailla arvostelua ja tuomioita. Ja näin veljesi on pelastajasi, sillä antaessasi sen veljellesi jokaiselle. Kommunikoidessasi sieltä toisen kanssa.
sinä näet hänessä sen, minkä Jumala antoi sinullekin lahjaksi. Näin te saatte molemmin. Ja näin antaminen ja saaminen vain lisääntyy ja laajenee. Sillä voisiko rakkaus vain supistua? Todellinen rakkaus on läsnä. Joka hetki odottaa vain, että saa auttaa sinua ottamaan sitä käyttöön. Ja näin se on kaikille sama. Se ei ole sillä tavalla, että sinä rakastat toista, mutta vihaat toista. Eikö niin? Vaan sinä saat antaa rakkauden mielen tilan itsellesi kaikissa ihmissuhteissa. Ja näin sinä löydät aarteesi. Sillä se on sinun ollut ikuisista ajoista lähtien.